Parhaaksi pelaajaksikin ottelujen aikana. Noin ja paha. No niin, vastustaja painoi. Se oli. 0-1 ajassa, 5-3-6. Hyvin liuuttu kamo siitä. Pallo otettiin. Ja... On kyllä loistavaa peliä. No niin. Tuo oli kyllä niin kuin oppikirjasta. Ei tuo. Tilanne on se, että pohja pelaaja. Oliko tämä sinun? Oli, se oli kyllä niin